lieneekö tietoinen, että hänen maitonsa on äärettömän arvokasta meille? Oli näin näppähtäjä vielä. Eli se on, siitä tulee noista jokaisen rivin alkukirja, missä mä olen lehmä. Joo, se on lehmä. L-E-O-M-äänin se tulee. L on lieneekö tietoinen, E on että, H on hänen, M on maitonsa on ja Ä on äärettömän arvokas meille. Se tuli siitä lehmä. Se tuli siitä, joo.